Kun Miska tuhisi mun vieressä, niin hetken kaikki oli niin kuin ennen. Ja sitten alkoi vanhaa suolajanottoa. No, mutta ei siinä tapahtunut mitään enää sen jälkeen. Nyt on ikävä. No, katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Kaikki kylää mua ei mun mahaa. No ei se ole kyllä kukaan kato. Susta vaan varmaan tuntuu siltä myös vaatteissa. No ihan hirveet. Ihan niin kuin joku mummon kaapista. Paitsi että mummot ei yleensä ole raskaana. Siis mä en edes tajua, miksi sitä pitää peitellä. Mun mielestä tämä masu sopii sulle. Se on kyllä ihana. Enkä ookin. Melkein yhtä ihana kuin rakastaja Jonathan. No et lähellekään. Eiköhän kaikki koulussakin kelaa, kun ne tajuu, että mä oon raskaana. Mitä väliä? No mitäköhän? No, joku idiootti siellä saattaa vähän vinkua, mutta tiedätkö, ei kannata välittää siitä. Mä haluaisin olla niille vähän sama Sanni kuin ennenkin. Ei enää jaksais katsoa läksyjä. Tehty jo. No siitä sä voit tulla auttaa mua hissassa. No, katsotaan, jos mä osaan. Kukin olisi tekemistä, mutta mähän voi tulla hakemaan sut aamulla kouluun. Niin ihan turhaa. Mä jää kotiin. Mä en aio vyöryä kouluun kuuntelemaan muiden tyhmää läppää. Mun lukuvuosi loppui tähän. Ihan turha yrittää muuttaa mun mielipidettä. Sä et näköjään muuttanut mieltäsi. En. Mulla on ihan tarpeeksi tuskana olla ilman, että mä tuun kouluun kuuntelemaan muiden haukkumista. Tuskin kukaan mitään heittää. Ja jos se edes yrittää, niin mä tukin niitten suun. Kiitti. Mut mä jään silti kotiin. Vaikka sun kurssit ties kesken. Eiköhän tää yksi keskellä tänne muutenkin. Okei. No, kyllä mä tajun sua. Taju sitten kouluun nyt. Tai se myöhästyy. No. Moikka. Molemmille. Sä sitten aiot lopettaa lukion. Eikö kuitenkin olisi kannattanut käydä koulu loppuun ennen kuin vauva No olis tulee? varmaan joo. Mut me ei tee ihmisten töllisteltäväksi tällaisen vahankaan. No eihän tuossa nyt ole mitään hävettävää. Ja ihan kunnialla mäkin tätä pötsiäni kannan. Mä käytin aikoinaan mahdollisimman tiukkoja vaatteita. Ettei kellekään varmaankaan jäänyt yhtään epäselväksi, mistä on kyse. No hienoa. Sulle pitäisi varmaan antaa joku ansiomerkki. No niin, pitäisikin. Sen verran hienoja lapsia sun äitis on tähän maailmaan pyöräyttänyt. Turhan sä häpeet. Sehän on kunnia-asia kantaa tällaista uutta elämää. Mä en usko, että jengi koulussa kelaa ihan tolleen. Miten sä oot ikinä välittänyt siitä, mitä muut ajattelee? Miksi sä välittäisit siitä nyt? Sun olisi pitänyt suostutella se tänne. Sä puhut nyt Sannista. No joo, sen päätä ihan helposti käännetä. Sitä paitsi mun mielestä ihan hyvä vaan, että se jää kotiin rauhoittua. Eipä tuu mitään ennenaikaisia supistuksia. No joo, mutta se jää vaan aika pahasti jälkeen meistä muista, jos se on pitkään poissa. No ainakaan se ei kirjoita samaan aikaan kuin me. Ehkä se kirjoittaa sit, kun sä oot raskaana. Eli joskus 20 vuoden päästä. Mulla ei ainakaan mikään kiire äidiksi. No, ei toi Sannikaan äitiys mitenkään suunniteltu ollut. Mua ärsyttää eniten tässä se, että miksi sen pitää peitellä sen mahansa? Jos sä oot paksuna, niin sä oot paksuna. Kyllä mä nyt ymmärrän, että se ei halua joutua silmätikuksi. Täälläkin on kaikennäköisiä urpoja. Mistä te puhutte? Sä tulit sittenkin. Tietty. Mun piti vaan aika käydä vähän shoppailemassa. Aha.